Aktiivisuus on yksi teema, josta puhutaan tosi usein koiraharrastuksen yhteydessä, mutta se voi kuulostaa vähän semmoiselta abstraktilta ja vaikealta jutulta. Tässä nyt näette taustalla vähän materiaalia meidän Kuinka kasvattaa aktiivisuutta luennolta ja seuraavaksi siitä sitten pienen klipin, jossa puhutaan nimenomaan palkitsemisesta ruoalla ja kuinka palkkauksen jälkeen sit aktiivisuus saadaan kuitenkin säilytettyä. Tällä luennolla käydään myös paljon erilaisia kehuääniä esimerkiksi läpi, eli jos niihin kaipaa apua, niin niitä löytyy myös tästä videosta. Samahan menee sitten myös ruoan kanssa, että vaikka se ei toimi ihan tismalleen samalla tavalla, niin siellä monesti tulee just niitä haasteita siinä, että sitten se koira lopahtaa sen ruoan jälkeen, että se on tavallaan herkästi tulkitsee, että nyt se palkkio loppui, kun mä söin sen yhden palani ruokaa, minkä mä sain sieltä. Niin sen takia mun mielestä on tosi kiva se, että kun me ruvetaan kaivaa se, että me on tehty tehtävä loppuun, sitten mä merkkaan se koira, että okei, nyt sä saat palkkaa ja mä palkkaan ruoalla. Niin sen sijaan, että mä otan aina vaikka sen yhden palan, jonka jälkeen se tietää, että se loppui, niin sieltä tulee jonkun verran ruokaa. Eli usein aika isoja paloja niin, että esimerkiksi yhtä palaa voi niin kuin närppiä useamman kerran. Ja sitten sellainen just tohon, että monesti se semmoinen, nyt se lähtee takaisin piiloon, kohta jatketaan, niin ruokapalkan kanssa pystyy tekemään ihan samaa. Eli sitten se, että sä et annakaan kädestä kaikkea loppuun, vaan viimeiset jää vielä käteen, taas lähdetään sillä liikkeelle, flirttaillaan vähän, kohta lähtee, ja sitten sujautetaan joko taskuun tai kainalopalkas ne loput, mitä sinne jäi, ja sitten jatketaan matkaa, niin pystyy tekemään ne ihan samat niin kuin kuviokellonnat kuin mitä sen lelunkin kanssa, vaikka että se pitää vaan just katsoa, että ne ei ole niin pieniä, että sitten ne leviää vaan niin kuin maahan ja sitten tulee kaos niin kuin sen